Moikka moi ja tervepä, terve, se on Stimppasetä ja The Sims 4 jatkuu. Meillä on tosi tukalat oltavat täällä. Kato taas, hupi on ihan nollissa. Hitto, mehän muuten, mä tiedän muuten mitä me tehdään. Silleen, nukutaanpas nyt ihan ekana pikkasen. Käydään nukkumassa ja sit käydään hoitamassa meidän rakko. Sen jälkeen varmaan me halutaan soittaa sille meidän uudelle hyvin hotille peibelle. Meikäläisen elämä on hyvin tukalaa, kuten näette. Olen just herännyt kauheasta unestani. En tiedä mitä kauheuksia näin siellä, mutta eipä kai sillä väliä. Soitellaan, hei, ei se mun hottis peibe oo täällä. Tää vitsiä, en mä voi vielä mennä sen kanssa nähtävästi. Juttele kumppanina. Katsotaan, onko täällä meidän hottis, baby. Niin tää, joo, soitetaanpa sille ja sanotaan, että hei moro moro. Ollaan täällä paskalla ja soitellaan sille kaverille. Joo. Moro moro, mä istun täällä vessassa sua aatellen. Käsi käy kovasti, mutta aika se haittaa. Mitäs tää sanoo? Sovi treffit. Joo, siis mä haluaisin sopia kyllä sen tyttösen kanssa treffit, mutta kutsu hengailemaan tälle tontille. No niin. Otetaanpas se ja toi Aari Jortikka. Se laitetaan nyt tänne näin sitten. Kauankohan mulla on aikaa maksaa nää 4, melkein 5 000. Sieltähän se Jortikka saapuukin paikalle. Vitsi, toi on kyllä hottis, baby. Moro moro. Ystävällisesti annetaan sille ihmissuuden neuvoja heti tässä alkuunsa. Sanotaan sille, että hei sun pitäis varmaan tulla meikäläisen kanssa hoitelee hommia. Bisneksiä tuonne takahuoneen puolelle. Ja vitsi mitkä asu sitten. Ei hyvänen aika, sit painaa nyt asua. Voitat bileasut. Ja sit kerrota sille hauskoja juttuja, koska mulla on vähän ollut ikävää. Mulla ei oo ollenkaan kato hupii päällä. Niin pitäis näin vähän niinku kertoa näitä juttuja. Pitää hauskaa ja tälleen pois päin. Näin. Et sitten vaihtanut sitä asua ollenkaan. Vitsi idiootti. No eikä se mitään, on vähemmän riisuttavaa sitten ja sehän on tietenkin aina aivan mahtava juttu. Vitsi se kattelee vaan ton tissiä tossa koko ajan. On hyvä tissi sulla, se siellä kertoo. Oi vitsi, häh? Se kertoo, että rikotaan kaikki sormukset, ei koskaan olla yhdessä. Ei koskaan niinku pidä kosia toista, sitä se kertoo tuolla. Mä tunnustan, että mä oon tosi ihastunut suhun. Tää on muuten aika pitkälti samaa sessiota niinku joka ikinen kerta. Mitäs mun nyt piti muuten tehdä täällä? Eli mulla on 3 treffailua hoidettu, nyt sitten karismaa tässä näin vaan parannetaan kauheesti ja hetkinen. Suutelepa hänen käsiä. Mitä hittoa? Miksi sanoo, että ei? Mikä mun on vikana? Mitä mä tein? Neeb! Hei, vitsi, nyt meni joku pieleen. Voi hyvänen aika. Pelastetaanpa tilanne nyt äkkiä. Hei, mitä sä oot mennyt tekemään? Se teki jotain ihan omia juttujansa äsken. Mä en tiedä, mitä se teki. Mä en pakottanut sitä tekemään mitään. Onneksi mä taisin pelastaa tilanteen vihdoin ja viimein. Sitten syleillään ja sitten kauheasti flirttaillaan sen kanssa. Hei, mitä hittoa? Tää ei olekaan mikään helppo tapaus. Okei, eikö täällä on nyt ongelma tällä kaverilla. Hyvin pahalaatuinen ongelma. Tätä ei saakaan niin helposti. Hetkinen. Valitetaan laskuista sille vähän, kun mulla on vähän liikaa laskuja. Jos sä vaikka viittisit maksaa mun puolesta nää laskut. Niin sekin oli kai, että oh no! Miten sä oot tommoseen joutunut? Onko täällä muuten mahdollista ottaa lainaa? Se olisi niin kuin aika hyvä. Ai taasko mun pitää pelastaa tilanne? Ei mitään hyviä juttuja. Ei, pyydä poistumaan. Ei vielä. Jos me mennään vaikka tonne nyt. Ei vitsi, pyydä sitä poistua. Et pyydä sitä poistua. Sillä on joku ongelma selkeästi tuolla kaverilla. Laitaanpas jälleen kerran romanttista musiikkia tänne näin. Hetkinen. Romanttista musiikkia. Mennään yhdessä sinne tanssiin. Or not. Käynnistä.
romanttinen musiikki. Vai se ollut semmonen vessa? Mennäänkö mekin? Eikö se meni tietokoneelle? Mun tietokoneelle mene! Come on nyt hei, tuut mun kanssa tänne näin. Keutaan se ulkonäkö. Voi ei, nyt menee kyllä ihan pieleen tää koko juttu. Täytyy sanoa, että tää on tosi paha tapaus. Pitäisikö lähteä treffeille tän kanssa? Ei kai tässä muutakaan vaihtoehtoa enää ole kuin treffailla. Meikä ole ihan nolostunut. Ai sinne sä nyt jäit. No vitsi. Nyt meni ihan pieleen. Mä oon niinku ihan silleen, että oh no! Järjestetään sosiaalinen tapahtuma nyt, niin saadaan vähän meininki tähän hommaan. Tosin on enää 10 tuntia aikaa. En mä ehkä halukkaan vielä sitten. No pakko järjestää, kun tuli nyt sitten. Eli järjestää kotipileet. Voinhan me yhden päivän olla poissa duunista. Järjestä maineen kanssa sosiaalinen tapahtuma. Ja tota noin, ketä kaikki me halutaan kutsua? Eikö meikäläinen hostaa tän? Ja tota noin, sit me tarvitaan joku kaveri tänne mehumestariksi, joku pitopalvelutyypiksi. Me on pakko palkata joku kaveri siihen tehtävään, koska me ei tunneta ketään, joka osaisi tehdä semmosia hommia. Nyt sit otetaan tänne, olis nää vieraita? Joo, nää on vieraita. Niin kaikki vaan messiin tietenkin. Eikö se ole enempää kavereita? Onpa mulla tosi vähän kavereita. Kutsutaan itsemmekin messiin. Ei näin. Ja sitten jatkamme eteenpäin. Ja. Ui vitsi, tonne me lähdetään kyllä pitämään nää bileet. Selänteen kämpille. Nonni, morjens, morjens, jätkät. Nyt ui vitsi, kuka sä on? Moikka, moi tyyppi, hei. Ootkohan sä liian nuori mulle? Anyway, mä haluaisin kyllä tutustua suhun, Jonna Selänne. Se näyttää todella hyvältä. Mut joo, mennään tänne sisälle. Ihmettelen, näillä on kyllä todella hienon näköinen kämppä, täytyy sanoa. Selänteen porukalla. Todella mahtava kämppä. Aivan mahtava. Ota lasillinen. Mistä mä voin ottaa lasillisen? Onko täällä kenties joku baarikaappi? Mä en meinaa kyllä sanonut. Tää on tää meidän pitopalvelija, tää Liisa Heikkilä. Mä voisin käydä sanoa sille, että sä teet tosi hyvää työtä ja kiitos kun tuli tänne näin. Ja sit tota noin sen jälkeen voitaisiin ihmetellä, että mikä on täällä meininki. Mun pitää seurustella näitten kaikkien tyyppien kanssa. Missä äijä on? Mun äijä ei oo ees paikalla täällä. Hei, kuka sä oot? Nyt sä vähätteleviä vitsejä vaan kerrotaan täällä niin. Ja nyt mun pitäis tota noin käydä rupattelemassa vähän näitten kaikkien kanssa jostain. Hei, toi kaveri. Onks toi meidän joku, jonka kanssa mä oon jo tehnyt homma? Aada Jorki. Joo, Jorkikka. No sitä mä yritin kauheasti, mutta se ei ollut kauhean helppo. Ei ollut kauhean helppo tapaus. Se oli se, jonka kanssa me just oltiin tossa äsken. Juttelemassa ja hetkinen. Ai tää Katrilainen. Sitten mehän voitais pelehtiä sen kanssa. Joo, hyvä juttu, hyvä idea. Ystävällisesti sitten imarellaan tota kaveria. Joo, nyt näyttää, mut missä se meidän jätkä on? Niin sä nyt oot oikein jätkä. No mitä sä siellä teet? Unohda nyt se lapsi, hei oikeesti. Sulla on töitä täällä. Sun pitää kaikkien kanssa jutella, hei. Miehet, mitä mä voin sanoa? Ne aina jää noihin nuoriin neitoisiin kiinni. No meikäläinen ottikin lasillista jo jostain, vaikka en tiedä yhtään, että mitä ihmettä mä tein. Vitsejä pitäis kertoa kauheesti. Mua kutittaa nenästä jostain kumman syystä. Ja nyt mä käyn juttelees näitten kaikkien kanssa jotain pientä. Tää siellä vessassa. Kivasti niinku toi käsi meni tolleen. Saa Simit kuuntelemaan musiikkia yhtä aikaa. Missäkään täällä mahtaa olla musiikkimasina. Mä luulen, että nää bileet on jo nyt ihan niinku tota menetetty tapaus. Ei voida mitään. Ei voida pelastaa tätä ollenkaan. Ja voit sä nyt käydä... Siis tää jää juttelemaan liian pitkäksi aikaa noitten tyyppien kanssa jostain kumman syystä. Sitä kai mä tota noin sain. Ai toi ei oo valmis. Ah, tuolla on tommonen. Otahan annos. Otahan annos nyt sieltä ja... Oi hyvänen aika. Sulla on kaikkee ongelmia kauheesti. Kaveri, meihän nyt kannustaa itseäsi. No, virkua.
Et nyt ottaa sitä sapuskaa. Näin, hyvä. Sitten meidät kannustaa itseäsi vähän siellä niin, ja sen jälkeen rupeat tutustumaan näihin kavereihin vihdoin ja viimein. Annetaan ruusu tolle kaverille ja annetaan ruusu tollekin. Et sä esittäytynyt tollekaan vielä, siis voi hyvänen aika, kun tää on kyllä ihmessälli. Täällä on siis oikeasti jotain, no ei aina romanttisia juttuja, varsinkaan miehille. Täällä on jotain ihmejuttuja aina. Eiku mun piti pitsejä kertoa. Mä oon nyt ihan sekasin tässä jo, että mitä mun piti täällä. Kerrotaan itseäni vähättävä vitsi tälle kaverille ja pingviinivitsejä ja... Et sitten mennyt tota lasia juttu tekee sitten. Voitko nyt käydä vitsailemassa, please? Nyt vähän tota noin vitsailet niille juttuja. Vapen, Fibonacci, Smego, Wanagini. Voi hyvänen, tää menee kyllä nyt ihan... Siis... Näillä on välillä just tätä, että nää tekee vaan mitä niitä itse huvittaa. Mä ymmärrän, että pitää olla aika kova tahto näillä. Mä tykkään siitä, että näillä simeillä on oma tahto, että jos mä en kerkeä koko ajan niinku pelaamaan tätä, niin sillä olisi myös sitä omaa tahtoa, mutta siis jos mä sanon, että teen näin, niin sen pitäisi tehdä myös niin. Mun omasta mielestä siis. Ja meillä on hupi edelleen todella vähäinen. Mä en tiedä miksi tätä oikein sanoo. Pyöritä silmiä hassusti. Semmonenhan me tehdään sit heti. Joo. Saa simit flirttaileviksi yhtä aikaa. No vitsi, onpa vaikee. Tää on kyllä... Tää on vähän vaikee tehtävä kyllä, joo. Flirttaillaanpa nyt näitten kanssa vähän sen. Mä en oikein nyt tiedä, että auttaako se tähän asiaan, jos mä flirttailen yhden kanssa, niin tuleeko ne muutkin mukaan. Tää on vaikeeta! Liian vaikeeta. Mä en oo saanut mitään aikaiseksi vielä. No on mä itse asiassa saanut flirttailevaksi. Okei, me tarvitaan vielä yksi flirttailu. Flirttaillaanpa ton kanssa nyt. Kumma vitsi, kerrotaan sille mitä ittoa. Tollaselle vanhukselle kerrotaan kauheita tuhmia vitsejä. Joo, mutta muistakaa lapset, että ikä on vain numeroita ja se ei mitään merkkaile oikeesti. Ja nyt sitten yritetään saada tota noin nää flirttailemaan keskenänsä. Please. En mä halua kuunnella sun kysymyksiäsi nyt, hei, please. Mitä, joku nolostu taas. Koitahan nyt saada ne. Ai mitä hittoa, nyt tuli uudestaan 03:sta. Saa simmit kuuntelemaan musiikkia. Missäkään täällä mahtaa olla musiikkia? Varmaan jossain yläkerrassa on musiikkia. Vai täällä on vaikka mitä täällä yläkerran puolella. Täällä nukkuukin jotain kavereita. En mä nyt halua siis... Mä oon niin ahdistunut! Nää tyypit ahdistaa mua kauheesti. Mennään juoruilleen noitten kai juttuin. Mä en itse asiassa tiedä, mistä täällä on niinku musiikkiboksi. Siellä ylhäällä oli ehkä joku musiikki. Voi vitsi. Mä oon taas nolostunut. Siis mä oon koko ajan nolostunut. Pidähän itsellesi nyt se kannustuspuhe, niin sä voisit ehkä päästä sitten tosta nolostumisesta vihdoin viimein eroon. Tää ei meinaa mene kauhean hyvin nää sun bileet täällä. Nyt sinne niin. Vihdoin viimein sä pääsit tekemään. No niin, nyt on leikkisä meininki jälleen kerran. Meet juttelemaan noille tyypeille, kerrotaan salaisuuksia ja sitten tolle kaverille. Käydään vähän piristämässä kaveripäivää ja sitten täällä tätä vähän imarellaan tyyppiä ja sitten tuolla kehutaan ton kaverin asua ja ystävällisiin juttuin vaan tota noin täällä kerrotaan kaikille. Tätä sanoo, kerro vitsi. Kerrotaan tolle se vitsi sitten. No joo, en kertonut. No niin, kokeilehan nyt mennä sitten tekemään. Tää jää aina niinku juttelemaan väärien tyyppien kanssa. Ja mistä noita lasillisia oikein voi ottaa? Erinomainen chili. Syö chiliannos, kiitos. Erinomaisia juttuja täältä saa. Joo, no ne jäi nyt sitten pulisemaan siihen niin vaan. Ja... No niin, menehän nyt sitten.
Ei hitto, se taas otti kaikki noi pois. Se tilanne oli ohi jo, niin se jäi sitten tolle. Joo, aina käy tälle ikävästi. Kun tilanne on ohi, niin sitten homma vähän huono. Mut joo, siis mun piti kertoa nyt vitsi. Vitsaillaan poliitikosta ja nyt meidän piti vähän flirttailla noiden tyyppien kanssa. Flirttaileva vitsi on aina hyvä. Joo, siis jos voi flirtin ja sitten vitsailun saada yhteen jollain tavalla, niin se on todella hyvä tapa iskeä tyttöjä. Et siihen kannattaa aina lähteä. Taas kun mä jäin tänne näin. Joo, nyt menee mun vitsit siellä, hyvä juttu. Mulla on kaikki onnellisesti. Siistiydy peilin edessä. Ei voida tehdä sekin. Kotipileet on valmis ja tuli ainoastaan pronssia. Ei mennyt kauhean vahvasti, oli aika heikko suoritus. Mut nyt mä voin käyttää mun aikani tämän tyttösen kanssa. Meinaan mä aion lähteä tämän tyypin kanssa nyt sitten tonne yläkerran puolelle kohta. Hoitamaan bisneksiä jälleen kerran. Tuolla oli kyllä aika hyvä toi. Me saatiin joku palkinto muuten tosta noin onnistuneesta jutskasta ja kysellään tuolta nyt juttuja tässä näin. Ja mun pitäisi nyt saada yksi tyttöystävä lisää, että mä voisin... Jemina on tukala, eli tälle ei ole kauhean hyvät fiilikset nyt ollenkaan. Ei oteta tollasta ollenkaan ja ei oteta totakaan nyt ollenkaan. Mitä tää sanoo? Vääntelen naamaa. No, en mä nyt haluais kyllä tehdä tollasia juttuja, kun mulla on täällä jutut kesken tän tyttösen kanssa. Ja nyt sitten, ollaas me jo syleilyvaiheessa tän kanssa vai? Virtaillaan nyt vielä vähän aikaa tässä näin kaikessa rauhassa ja yritetään saada tästä mun tyttöystäväni. Okei, minne sä meet? Minne sä kaveri taas oot matkalla? Aha, te vaan vaihdatte vähän paikkaa. No se on ihan hyvä, jees. Jees meininki. Oh no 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 no, etkä saa. Ei kai toi ollut joku semmonen. Niinkas mulla on ollut jotain. Ei oo vissiin ton selänteen kanssa ollut kauheasti juttuu vielä tähän. Tähän mennessä, jotenka kaikki on ihan hyvin. Tosiaan, jos te deittailette monia tyttöjä samaan aikaan, niin kannattaa aina yrittää, että ne ei koskaan näe toisiansa. Koska se on vähän huonompi juttu sitten, että jos ne sattuu samaan paikkaan yhtä aikaa. Nyt mä pyydän tästä mun tyttöystävän, niin mä saan sitten mahdollisuuden jättääkin joku tyttönen jossain vaiheessa elämään. Voi että! Työn alkuun on jälleen kerran ainoastaan 2 tuntia aikaa. Voi hitto. Tää ei mennyt kyllä yhtään hyvin. Virttaillaan on kanssa nyt pikkasen ja kerrotaan sille tuhma vitsi. Ja sitten katsotaan vähän, että mitä mun pitäisi tässä tehdä. Eli miksi mulla ei ole hupia ollenkaan? Siis... Eiks ton mielestä ole kiva käydä treffeillä? Mun mielestä pitäisi olla kiva käydä treffeillä, koska sehän nauttii treffailusta toi kaveri. Niin mitä hittoa, miksi tää ei tykkää käydä treffeillä? Mennään tonne Ah, kato peleeni. Luoda Jortikan kanssa. No, semmonenhan me tehdään. Unohdappas nyt sitten No, eipäs unohdetakaan mitään juttuja. Ton voi jättää pois välistä ja nyt mennään pelehtimään tänne näin. Piti nukkua, mutta valitettavasti timppaseita on hiukan toista mieltä tällä kertaa. Jotenka me mennäänkin tänne yläkerran puoleen. Or not. Mitä hittoa just tapahtui? Tää ei tykännyt pelehtiä mun kanssa vai? Et sä tykkää munkaan pelehtiä? Please. Yes! Sit yläkerran puolelle. Se taisi olla vähän huono sänky ton mielestä ja äkkiä nyt pelehtimään. Loppuu aika kesken ihan kohta. Viime hetken pikatuokiot. Se on aina parasta, se täytyy sanoa kyllä. Kun on aika tiukilla ja sitten käydään siellä down äkkiä seinää vasten. No, ei kerrota siitä sen enempää, vaan keskitytään tähän itse peliin. Eli siellä nämä kaverit hoitelee hommiansa ja
Mä luulen, että tähän on sitten aika hyvä jälleen kerran jättää. Että moikkasta moi vaan ja timppasetä kiittää ja kuittaa ja näkylä jälleen kerran työpaikalla.